Hello Rei ja tervetuloa ensimmäisen leirivideon pariin. Mä oon Kanerva, jos ette muista edelliseltä videolta. Ja nyt on torstai ja oon pakkaamassa leirille. Ihan hyvinhän tuo pakkaaminen meni tuossa aluksi. Otin vaan silleen sopivasti vaatteita, kunnes katsoin sääennustetta. Nyt pakkaankin vähän enemmän. On torstai- ja perjantai-välinen yö. Kajo leirillä. Kajo alkaa huomenna. Täällä tätä vielä rakennellaan yötä myöten. Voi vitsit, kyllä jännittää. En ole 10 vuoteen ollut partioleirillä, niin huomenna tää alkaa. Ja on kyllä massiivinen. Toivottavasti kaikki menee hyvin ja sää on suosiollinen. Mut nyt nukkumaan ja huomenna sitten. Huomenna sitten aletaan ottaa leiriläisiä vastaan. Kajolla on 7 alaleiriä, missä majoitutaan. Niitä ovat Säde, Tuike, Hehku, Halo, Fotonni, Loiste ja perheleiri Hiukkanen. Jokainen alaleiri sisältää kyliä ja kylät leirilippukuntia. Leirilippukunnat saattavat olla muodostuneet useamman lippukunnan yhteiselosta, tai sitten isommat lippukunnat saattavat asua yhdessä leirilippukunnassa aivan keskenään. Kyllä on riittänyt tänä päivänä vilskettä täällä leirissä, kun ihmiset ovat saapuneet ja rakentaneet omia leirejään pystyyn. Ensimmäiset ruuat on syöty, ensimmäiset huudot on huudettu, tuolla kuuluu taustalta, kun partiohuutoja huudetaan ja tuolla siis alkaa avajaiset, niin mennään katsomaan, minkälainen aika iso spektaakkeli se on. No vitsit mikä meininki. Me ollaan tultu nyt avajaisiin ja tänne virtaa väkeä koko aika enemmän ja enemmän. Tää päällä vaan tämmöisessä laaksossa ja tääkin missä me nyt seistään tulee täyttyä täyteen ihmisistä. 13 500! Täällä! Fiilis nousee vaan koko aika. Mä en malta odottaa mitä tuolta tulee. Täältä löytyy Suomen partiolaisten puheenjohtaja Siiri Somerkero. Moi Siiri! Moikka! Miten menee? Ihan sairaan hyvin. Me just tultiin tuolta avajaisista ja siellä oli ihan mieletön tunnelma. Ja jotenkin ihan käsittämätön näiden vuosien jälkeen. Täällä me ollaan vihdoin kaikki yhdessä. Täällä on upea sää, aurinko paistaa ja jotenkin. Mä oon tosi onnellinen nyt. Ihana kuulla! Täällä on kyllä aivan mieletöntä ja toi avajaiset oli kyllä niinku vau. Wow.
Se oli tosi hieno, kun on musiikaalispektaakkeli. Oli. Mut hei, siis ihanaa leiriä sulle. Kiitos. Rentoudu. Kiitos. Ja mä aion täällä tutkailla, mitä kaikkea löytyy. En tiedäkään, mitä kaikkea on luvassa viikon aikana, niin innolla ootan. Mahtavaa. Mekin päästään ehkä tutkailemaan ja kertoa sit kaikille YouTuben välityksellä, niin nauti. Kiitos. Yes, moi. Nyt on vuorossa sitten iltapala, jonka jälkeen käydään nukkumaan. Ensimmäistä yötä koko leiri metsässä. Huomenna alkaa ohjelma Laaksot, enkä kyllä malta odottaa. Nyt menen siis syömään ja teille hyvää yötä. Nähdään huomenna.